Laura Marttinen, sä oot tuolta syypää tähän tuolta hienon tapahtumaan, niin voisit sä vähän avata, että mistä tässä on kaiken kaikkiaan kyse? Joo, eli kysymys on siitä, että me vuosi sitten käynnistettiin tämä Suomen Sportisjärkäin-hanke. Ja sitten tuli tämä idea jossain vaiheessa ennen vuodenvaihdetta, että kun oli Junnu SM tulossa, että mitä jos järjestettäisiin tämmöinen tapahtuma niiden SM:ien ympärille. Ja sitten Kalle, joka alusta asti ollut mukana tässä, tämä sosiaaliohjaaja nuorisopuolelta, niin hän rupesi heti niinku ideoimaan mun ja Petrin kanssa ja oli yhteydessä aika laajasti nuorisotyöntekijöihin ympäri Helsinkiä. Ja kaikki innostui tosi paljon tästä ja sitten keksittiin tämä luuppi, että tämä voisi olla hauska, kun tässä on tämä miljö, vähän saadaan kehätuhon keskelle ja siitä se varmaan sitten lähti. Kaikki lähti innoissaan heti touhuumaan ja nyt ollaan täällä. Tämä Sport is Your Gang, niin tämä on tuota kansainvälinen, tuon lajiliitto, tai nyrkkely kansainvälisen lajiliitto IFMAN tämmöinen toimeenpanema hanke. Ja te olette niin kuin sillä Suomen versiolla tässä vahvasti mukana, mutta mitä muita toimijoita tässä on mukana? Haluatko mainita jotain yhteistyötahoja tai ketä tässä on? Siis ainakin tässä tapahtumassa nyt niin on tietty Suomen Muay Thai-liitto vahvasti. Helsinki Thai Boxing Club on niin kuin vastaava järjestäjä seura tässä. Sitten on tosi laajasti Itä-Helsingin alueelta eri nuorisotyöyksiköitä. Täällä on ollut Myllypuron nuorisotalolta, Kallahden nuorisotalolta ja Rastilasta Vuosaaresta, tietty nämä Kontulan työntekijät ja mistäs muualta kaikkialta. Mä niitä laskiskelin, että oli tosi monelta eri nutalta. Ja sit eilen oli niinku näitä Jopo-luokkia tutustumassa Vuosaaresta ja Vesalasta. Ne pääsi treenaamaan ja tekee räppiä tonne studioon vähän niinku ennen kuin kaikki muu täällä käynnistyi. Sitten on tietty Twins Finland on tukenut. Saatiin T-paitoja, paitapajaa ja muuta. Jäiks jotain pois? Vaikka tapahtumahan on niinku vasta oikeastaan alkamassa, että huomenna on niinku se huipennus, mutta ootko nuorten kanssa ehtinyt jutella, että minkälaista niinku palautetta heiltä on tullut? Eilen oli tainyrkkelytreeniä, oli pressitreeniä ja muuta, paitapajaa ynnä muuta, niin millä mielellä nämä paikalliset nuoret on ottanut vastaan tänne? No siis kaikki oli tosi fiiliksissä, että meni ihan yli mun odotusten eilinen päivä, että kun tässä on tosiaan ollut myös niin kuin näiden kaikkien muiden toimijoiden lisäksi, ketä mainitsin, niin myös nuoria ollut mukana tekemässä, että on ollut tämä räppäri Stigen oli tehnyt tämän tunnusbiisin tälle tapahtumalle ja sitten eilen just Brasijutsu oli vetämässä yksi nuori Kallahden nuorisotalolta ja mun mielestä on tosi kiva, että kaikki lähti ihan fiiliksissä mukaan, että myös tykkäsin, että meidän tainyrkkeilijät lähti estottomasti kokeilemaan painiliikkeitä tuolla noin ja paitoja, paidat meni melkein eilen loppuun paitapajassa, että mun mielestä on mennyt tosi yli odotusten. Hyvä ja hei omasta puolestani ja liiton puolesta iso kiitos sulle, kun oot jaksanut nähdä vaivaa ja järkeä tämmöisen mahtavan tapahtuman meille. Joo. Ja tsemppiä vaan loppuviikon loppuun. Yes, kiitti. No, päätuomari Katruni, mitkä on mietteet? Mitä päivä tuo tänään tullessa? Päivä tuo tullessaan iloisia tapahtumia ja toivon, että tästä tulee traditio, koska tämmöinen yhdistelmä, että tämmöinen toiminta ja taitettuja Junnu SM-kisat yhdistetään, niin se on ihan loistava idea. Ei.
Terve Janne. Terve. Mikä on meininki tänään? Teillä on yksi ottelija kehässä. Kuka sä oot? Meija. Otteletko missä sarjassa? Alle 51 kilosissa. Okei. Okay. Tänään olisi karsintamatsia ja tietenkin huomenna sitten finaali, eikö niin? Totta kai. Kyllä. Hyvä. Onko sulla monta matsia alla? Yksi. No niin, sä oot vanha tekijä. Ei mitään, tsemppiä vaan tähän päivään. Onko Jannella muita ottelijoita täällä? Sari on täällä. Kerro Sari meille, mikä sun rooli on? Nyt on tärkeät kohdat. Nyt laitetaan tuloksia. Okei. Eli sä oot niinku kisojen tärkeä henkilö, että tulokset menee. Joo, oikein. Saadaan oikeat voittajat. Kutakuinkin. No niin, siellä tuli voitto niinku pitiinkin. Millä aseilla kaatu vastusta? Oli tosi tiukka matsi. Ehkä hyvällä suojauksella, sivuttaisliikällä ja potkuilla päähän. Kyllä. Onneksi olkoon ja tsemppiä huomiseen finaaliin. Kiitos. No niin, Satu Mykkänen. Äsken Riina jo tuossa kiusasi, niin kysellään sultakin tyhmiä. Eli MM-kisat pari viikon päästä ja sulla on sarja 4-5, niin millä mielillä oot Meksikoon lähdössä? Hyvällä mielellä. Mitä sieltä on kotiin tuomisena? Mitä sä uskallat meille luvata? Kultaa, totta kai mä lähden hakemaan. No niin, hyvä. Tuota vastausta mä odotin. Kuka siellä on se pahin vastustaja ja mistä maista tulee? Eiköhän se Valko-Venäjä Taimaa. Okei. Mut ne kaatuu tällä kertaa. Totta kai. Hyvä, kiitos. Moi Ansu. Moi. Huomenna sit matsataan SM-finaalissa. Mikä on fiilis? No hyvä, vähän jännittää. No niin, se kuuluu asiaan. Kysyin just tuossa Semalilta, että millä käärmesliemillä ja tempuilla lähdetään huomenna vastustaja voittamaan. Oletko suunnitellut jotain erityistä? Kyllä, sitä ei näytetä vihaiselta jo. Okei, mutta sä näytät vihaiselta jo valmiiksi. Ei mitään, hei, tsemppiä huomiseen. Kiitos.